Jos torstai-ilta sä käyttää riftingin kahtomista, niin saa mennä kyllä ihan yksin suihkuun minusta. Meillä on tilanne se, että joka miesluokka on paras laji. Mutta aina kun on tekemistä, niin se on hyvä. Joka ei vuoden loppuun mennessä niitä tavaroita tuonut, niin kannonpaalit tulee kuule marraskuussa. Joka käden lämpöinen suoritus. Keikalle! Keikalle! Yes with the boys! Hei. Olkaa valmiina kotisohvilla, nyt alkaa tulla sketsi. Elokuvan tekijä, aamulla olisi ollut tilanteita, nyt tullaan päivällä tänne sitten keulimaan. Sitten kiusaamaan ihmisiä, kun ne valmistautuu täällä. Nyt sitten kun ollaan hallarin päällä, niin nyt herätään sitten tähänkin touhuun. Mitäs mun nyt tähän pitäisi sanoa? Suttasin viivaa ja lähdin ajamaan muita kiinni. Joo, pelloon on päästy ihan viimein ja... Tai mennäs lähtövastustaa, kun piti matkalla käydä testaamassa. Jos pitänyt testata mun jo tuossa tiistaina, mutta kävin sitten sairaalassa välillä, kun oli mahahaavan tynkkäys. Sen verran ressaa näin pellon reissuun. Ei vattakaan kestä. Olavalla jo ajettiin. Lähtövoitto tuli. Kuvaaja oli nukkumassa, niin satun videolle sitä, mutta... Kytki hirtti kiinni, kun otin lähtökierroksia ja se sammui, mutta kerkesin laittaa käyntiin ja vielä liikkeellekin oikeaan aikaan. Meni vähän sekoiluksi. Kohta pääsen vetään tuuppariladalla. Tämmösen hetken. Iso ongelma on saada mut mahtuun tuonne. Sinne on irrotettavaa rataa. Mutta mulla on siellä tekniikka. Mä menen semmosella syöksyllä ja ilman kypärää. Kypärä pitää laittaa vasta tuohon. Mä en tiedä menisikö mä täällä. Meneekö sillä lailla? Ja kas. Näin. Ketterä kun hirve pasaa saa. Mikä tuli? Mitä teit?
liikaa kiekkaa ja sitten kiersi kivasti siitä. Sitten pökkäsi vähän yhtä viiottia ja se lähtikin pyörähtää eteen. Jäi sitten pussiin siihen. Sitten vielä kokeili, että miten lujaa sillä voi mennä ton kakkoskurvia pyörähin siihen. Mä oon teidän kanssa selvinpäin koko illan. Ihan varmasti on. Törkiä tämä 50 villitys ei riittänyt, että osti jenkkiauton, piti vielä Jokkistakin ruveta muistelemaan, pakko kysyä niin kuin klamydia, että mitä vielä ja mitä piip vielä. Täällä näin. Mitä täällä tapahtuu? Täällä kuule laitetaan ripsien pidennyksiä. Joo. Ihan niin kuin nyt yleensä näissä jokkiskisoissa. Niin. Joo. Perusjuttu. Niin. Että tervetuloa vaan. Maitomatkoilta myös ripsien pidennykset. Eli jos olette vailla, niin täältä löytyy. Täältä löytyy. Ja kolmas paikka tässä vaiheessa, kun on viimeinen valvonta, lähtee Suzuki ja tilanteet muuttuvat oleellisesti. Kukkonen nousee kolmospaikalle, kakkospaikalla on Elenius ja Italialle 288. Mustalipun syynä oli päälle ajo. Sä räjähtikin vielä. Ei näin. Hyiti. Täyttämätön bensiinitankki. 98. Maisto bensiinillä. Joo. Kyllä me jatkoon mennään. 83 mediahenkilö. Näpä kestä. Uijuma. Huijuku. Nähdään kun Jesse styyraa.
Otetaan nyt vielä hetki. Suu on täynnä santaa, mutta koska se pian sandelisia täynnä. Veikkaan, että seuraavassa lähdössä tulee nousuja. No, älä sano. Ajetaan nyt ensin. Niin. Katsotaan nyt. Ajetaan siihen, mihinkä Volvolla luottovoimalla kerkii. Ottaa semmosia vartin pikatorppia. Tehokasta. No niin, poikammo. Näin miesten kesken. Titanicissa, kun se uppoaa, niin ne vetää sitä lopussa sen surullisen. Poikamme! Päästihän me kaljalle! Peliä! Jop. Oliko ahasta? Ei ollut sopivaa reikää tälle autolle, no minä. Eikä mulle. Ai et. Olkaa hyvä. Kiitos. Hei, sulla oli muuten jatkopaikka. Joo, niin, ai no. No nythän se vasta... Joo, annapa tänne. Nythän se rupesikin vasta menemään hyvin. Annapa pikku tilannekatsaus tähän hommaan. Tuliko tämä analyysi tähän samalla? Hyvä. Nyt ois. Meillä on tilanne se, että joka miesluokka on paras laji. Sä pitäis kuvata eri puolet tätä moottoria. Niin. Siellä on moottorissa reikä eikä. Ota, mä ajan vielä ja sen jälkeen beers with the boys. Hei, kutuppa mukaan. Mäpä katon mukkasta, kun mä ajan. Ei Matikainen, ei meinaa tyytyä, että on kakkospaikkaa, ei sitten millään. Kolmantena on Kari Yrjälä, neljäntenä on Korhonen, viidentenä Väinänen, kutospaikalla Pohjalta ja seitsemäntenä Kostekin. Väinäsen Lassi harrastaa autoja, kuntosalia ja jokista tukijoina automaalla kuin J.P. Paikki. Mutta tiedättekö mitä? Kilpailija numero 103, Sirppilä, Aleksi Marjaniemi tulee sijoittamaan viimeiseksi. Eli tällä hetkellä jatkopaikasta on kiinni Lassi Väisänen ja hänen ja minun. Mitä sä teet? Ihan reisille.
Apina kivituutus. Ehkä yhdelle. Ehkä. Ei harmita. Ei juuri. Harmittaa aika paljon. 3 hours later. Yksi paikalla hittää 3 senttiä takaa. On vaan helppo siirtää penkkiin. On muuten on. Pitäisikö pikkusen kasvaa ihmisenä sun? Se on siinä. Jääksä sä siihen nukkumaan yöksi? Fiilistele. Ihana tuo. Ai että. Ostotarjouslista. 196 lappua tähän mennessä. Tähän päivään mennessä. Tänään kautena. Vieraita. Suojien on laskenutkaan. Voi voi. Sitten täällä on myös piikkivihkoja. Joka ei vuoden loppuun mennessä ole niitä tavaroita tuonut, niin kannonpaalit tulee kuule marraskuun. Onko kommentteja tämän päivän sikailusta? Eli pääsen Mersu. Mersuhan oli hyvä. Tosi hyvä ajaa ja näin, mutta ei se... Sille ei voi mitään sikailu, kun iskee, niin se iskee sitten, että Toki en oo kyllä ikinä saanut mustaa lippua ihan tuommoista suorituksesta vielä, että toinen ajaa kupeeseen ja pyrähtää eteen, mutta onhan se päälle ajo tietysti. Eihän minkä sille voi. Mersu oli ihan kiva joo, että... Nytkö joo? On tosi hyvä ajaa ja... Mistä nyt jo tulit? Pienen pois! Ei uskoisi kyllä siitä, kun katsoo ulkoapäin, että se voi olla millään tavalla hyvä, mutta... On kyllä tosi hyvä. Jos torstai-iltansa käyttää riftingin kahtomista, niin saa mennä kyllä ihan yksin suihkuun minusta. Teidän kakko nyt tähän... Ja kylmää! No niin, hei. Kaikki mua imennyt, mutta ei riftingin homma. Joo. No on varmaan pahimmat pakintaat saa. On! Kokeile miten pahalle tuntuu tuolta noin. No, sydämestä ottaa, kohta tippuu. Ensin kaupallinen yhteistyö. Joo, myös Hartwallin kanssa. Myös Hartwallin kanssa. Lähdetään sitten jalkoiravuoton jälkeen sitten sinne välierään. Ja tämän päivän kaikki mokailuthan kävi tuossa lähtöalueella. Että ensin oli se alkuerän kytkensekoulu ja kytkensekoulu oli toisaalta myös siinä välierässä sitten. Eli pistin kytkemen pohjaa lähtökierrokset ja niin kun valot palo tosi kauan ja kävi semmonen niinku joku, siis on käynyt ennenkin tämä vastaava, niin tuli semmonen vitun niinku kramppi sillain, että eikö jo mennä ja pikkusen käsi päästään jo irti kässäristä ja kaasu menossa pohjaa ja kytkin tulossa ylös. Niin sitten niinku tunsin, että kori nousi ja en sitä tiennyt, että liikkuko pyörä. Mutta niinku semmonen pikku ressi sitten ja takaisin kytkin pohjaa ja sitten kun valo sammui niin lähi ja Matikaisellahan tuli niinku tänne postinjakelussa tuli katkos, kun menin kärkeen ja postiauto jäi toiseksi, mutta niin sitten 2 kiekkaa ajoin ja niinku ei kummallakaan kielellä niinku näytetty sitä siinä päälippupisteellä ollenkaan vilippiä ja sitten tuli maaliin niinku ajatuksella, että sitten ei auto vissiin liikkunutkaan. Mutta sitten oli vähän niin surullista väkiä tuolla varikolla, että niinku tajusin sitten siinä vaiheessa, että niinku se taisikin olla vilppi. Ja sitten ei auttanut vaikka miten korkealle taholle rähisi, niin Filippinä se pysyy. Eniten vituttaa se, että miten paljon kaikki muut teki sen niin kuin auton eteen ja mun ajamisen eteen ja sitten se meni tällä lailla. Ei se oikein. Se vituttaa eniten. Että se meni näin hukkaan. No, nyt on ensin. No niin, kuvaavia. Antaa mennä vaan. YK ja YK-kone. Punainen myssy, valtava pyssy. Pate ja pussit pullollaan. Punainen takki, hirveä sakki. Viruttanassa kuljetaan. Kuljemme pitkin soita, hirvettällä, kuljekiittä jo perunoita. Hei! Ja naama! Peliä! Hei! Ja kerrasta purkki! Ja kerrasta purkki! Kiitoksia suosiosoituksesta! Joo! Nyt otetaan kiinni kun itket. Pääsenkö mä 10 uutisiin?
Loppukevennykseen. Se on vähän tommoista millipeliä toi isäville kattoo touhu, että sillä meillä kahottaa ja peksaillaan ja... Rilla se naisita raatsikä Mersun sai. Mä jospas saisin joskus haitarin. Se menee siis vituiksi täällä. Se on itse varma. Nyt tappuu tää höppönä. Mikä tuli? Vai pitääkö sanoa, että kuka tuli? Ei tullut kukaan.